Nyt pitää sanoa, että jes, vihdoinkin. Kannen kimppuun. Kansi kiinni tuonne sylinterilohkon päälle on sitten tämän videon tavoite. En sano vielä onnistuuko vai ei. Siinä on pikkusen duunia, mitä pitää tehdä, että se voi ruveta istuttaa sinne lohkon päälle, laittaa kannen tiivisteitä ja liimoja sinne. Eli sinne pitää laittaa hehkuholokkia, suuttimen holokkia tuonne reikiinsä. Tuonne pitää saada lappua ylös ja alas ja vielä vesi tiiviiksi. Siinä meillä on vähän duunia noiden asioiden kanssa. Uudella hikokilla kävi vähän jo koneista näitä päätylaippuja. Pikkusen ruoste syönyt nämäkin. Ihan Montula, Kololla ja Kierreosta. Ne melkein uudet ostaa nämä kannet. Pitääkin possumassalla lyödä ne sinne kiinni ja puolipuristunen kahvatti pitää laittaa paikalleen. Pinnapultit ei millään ruppea uppoa tonne lohkon kierteisiin. Normaali 16 mm kierre. Pultit juoksee sinne tosi hyvin. Normaali puhas mutterikin juoksee tuohon pinnapulttiin hyvin. Ja kannen mutterit juoksee pinnapulttiin hyvin. Mutta pinnapultti ei halua mennä tuonne lohkoon. Pitää vissiin 16 mm kierrettävillä vähän pyöräytellä noita kiertetä sinne. Vaikka pultti meneekin hyvin. Ruvetaan työstää kantta. Siinä on 2 uutta työkalua. 29 mm 11,4 mm porakonekara. Toinen on 24 mm ja 11,4 porakonekara. Nuo tuli ihan vahingossa vaan, kun en mitannut ollenkaan, kun vaan sorvasin. Näihin liimataan tuolla näkyviä hiomapaperilaikkoja 80, 120. Ja tähän kun tulee se kuparirengas, niin noiden pohjat pitää tuolta, ei hoonata, mutta vähän niin kuin kalvata. Eihän tuo kalvaamista ole, kun se on hiomapaperia. Ja tommosia rautakalvaimia, noin isoja, niin niitä ei saa, tietääkseni ei saa edes kaupasta rahalla. Niitä ei ole koneistamossakaan, noita kalvaimia. Pitää nyt yrittää tasotella ne pohjat sieltä. Kun sitruunahapon jäljiltä, niin ne on vähän semmoisia rösöisiä, kun se on ruostenne syönyt sinne aikoinaan. Nuo suuttimen pesät ei yhtään pahoja. Muutama pyöräytys, niin ehkä tuo rösö tuota lähtee pois. Näkyy kameraan huonosti se rösö, mutta se on aika semmoinen kuoppari, mutta ei paha. Mutta nuo hehkun reijät on likimaan katastrofaaliset. Mä oon leikannut tästä tarrapintaisesta kiekoista näitä, koska mä vaan pikaliimalla sen tuohon rautaan kiinni, niin tää karva tarttuu siihen pikaliiman kanssa tähän rautatappiin. Tämmöisiä kertakäyttöisiä pikaliimatuupeja kävin hakemassa. Se saa muutaman minuutin kovettua siihen. Sinne se hiijoista. Heti menee tukkoja paskaseksi, kun siellä on sitä törkyä. Nyt on 2 80 vaan pyöräytetty pikkusen tuota, niin se on aika hyvän näköinen jo tuo. Pannaan 120 paperi siihen. Tuosta oli, sanoisin, että aika hyvä. Se on valmis. Sinne se kiilottuu. Se on vaan niin hetkessä tuo paperipila. Se menee vähän niin kuin tukkoon, kun siellä on sitä ryöhnää, niin se on 15 sekuntia, niin se on siinä.
nyt siellä kiiltää tuo tiivise kohta. Näistä tuli kyllä hyvät näistä isommista pesistä. Tuonne naftin pieni tää suuttimelle, tai tosi tuo hehkun tuo reikä, että se on kapia. No vai ottaa roskiin. Ihan toimivat oli nämä olokit. Valamettiinkin tein tämmöisen, mutta mihin mä nakkasin sen menemään, se oli 20 millinen. Saman tyyppinen. Se oli vaan vähän pitempi tietenkin, kun se on syvemmällä siellä. Pesä. Nostetaan se kansi näiden vanerien päin. Tämä olisi nelipyttyinen, eihän tämä jaksaisi enää se nostaa. Otetaan imupuolen venttiili tuo. Bräckleeni ja tuo venttiilin lautasen päällinen pesä tuosta piripinta. Jos liikaa pistää painetta, niin sehän aukeaa tuo venttiili. Sinne pitää sellainen hitupaine pistää vaan. Se aukesi se venttiili. Nyt aukesi vasta tuo toinen, eli tässä on löysempi jousi. Jos siellä on reikä, niin se kuplii pienelläkin ilmamäärällä. Ne vois toimia ne venttiilit. Pensaa tai Bräckleeniä siihen. Tännehän kestää pistää kunnon paine. Nyt vasta rupeaa aukeamaan. Joo, tuohan pitää. Hyvin pitää. Pienet ilmanpaineet pitää, niin sepä saapi olla sitten siinä. No siinä. Ne menee punaiseksi. Siinä tulee tuon kupariden kanssa semmonen kuona päälle, niin otetaan se kuona poikkeen tuolla Bräckleeniin. Kestää 1000 astetta. Suutin prikkoihinkin kannattaa kolmapana kuparitahnaa. Tämä vaan pikkusen tänne kierteisiin. Palakoon se pois sieltä mitä pallaa sitten. Sitten pistän tähän, mihin tulee tuo kupariprikka, niin siihenkin tahna. Saatais tällä tahnalla tämä, kun on kuitenkin kierteet ja sitten on sorvattu semmonen kappea kavennus tonne alas, niin pysyy sitten tuolla tahnalla kato suorassa, kun asentaa sitä tuolla. Siinä on rikka nyt keskellä ja kuparitahna. Siinä on 30 newtonia. Luotetaanko me tuo, että se pitää? No, sitä helppokirjeen myöhemmin pikkusen lisää, niin kuin moottori on patu käyntiin. Se on tuo glykooli, kun se menee kyllä niin pienestä ravosta, että mä vähän epäilen, että tuo 30 newtonia ei riitä. Ei se tälle kierteelle kyllä mikä tuolla on, niin 40kään ei oo kova. Se on ihan aavistus vaan tuo momentti tuo. Vaseliinia enpä tänne, koska tää on vesitila. Pannaan silikonispreitä, niin se ei oo ihan kuiva. Mulla ei vesivaseliinia nyt suoraan oo. Tulee vähän liukkaampi tuosta, niin se menee paikalleen. Kun meidän pitää tällä
levyllä saada puristumaan siihen mutterimuotoon tämä O-rengas. Nyt se menee. Se on vähän ketku, se ei ole ihan symmetrinen. Eikä sitä suoraan voi saadakaan, kun tuota nyt ei voi mahdottomia ylikiriä enää, mutta nyt ne saa ne pultit sinne. Ota saa poisattua. Vittu mikä keksit. Oisivat valanneet tuon kanteen niinku ilman tämmöisiä holokkia tuon pesään. Ei tarvitse enää tiivistellä. Niin kuin perkississä on. Miksi tuota ei saa pois? Perkissin poika oli vähän viisaampi. On niin tiukalla sovittu. Nyt tuo silikonoitu rengas. Nyt kun on silikone, se liukuu tuonne. Siellä on kartio siis tuolla kannessa. Ei oo todellista. Miten se äsken sattui ja nyt se ei mukaan voi sattua? Nyt. Täällä on 8 eri asentoa tällä levyllä. Se on siinä. Ei edempiä. Olisiko se siinä? Siihen vaan. Ei näitä mauttomia uskalla kirjaa. Korkkaa. Tämmösen tutturanne momentti. Tuossa on tuonne uusi tasotiiviste. Tuossa on taakse se päätyskalappu, kansi uusi. Katsotaan kun tänne tulee se O-rengas tuonne, niin 11,6 milliä. Pakko ottaa sarjasta tuo O-rengas. 11,6, niin otetaan 11 ja 2,5 on ennen. Lokerikko 8. Oliko se tuo se 8? Se on tuolla piilossa. On se tuo. Saan tuo tiippari pysymään siellä paikolla. Täällä on kartiopesä täällä. Se O-renka. Se on siinä. On se pikkunen tuo liikerata tässä. Ihan tuo voi toimia. Laitetaan tuo tukkoon tuo vesiliitäntä ja pannaan tänne nestettä sisään. Siis ihan pikkusen glykolia vaan. Täällä on 40 asteesta vettä noin, niin katsotaan vuotaako. Jos se vuotaa, niin ei sitä kannata tuonne moottoriin panna kiinni. Valametin kannenkin testasin silleen. Dextan kanttamia en tainnut testata. Valamettiin tein tämmösen tyhmän vesitestin. Ei täällä muita aukkoja nyt pitäisi enää olla. Ai niin, tämä oli tympeä panna täältä tämä puoli. Se on kiinni. Se on kiinni. Sormen jo tallilaastari piti pyörää. Tuo pitäisi saada jollakin. On rälläkkä tuo avuksi. Noin. Nyt se ei sitä voida mihinkään. Nyt tehdään legendaarisia asioita.
saman tien saattaa ruveta vuotamaan. Nyt on hyvä katsoa lampulla sitten, että tuonne suutinpessiin ei tule yhtään vuotoja. Eli nyt me nähdään nuo holokkien, ne kupariprikkojenkin tiiveys. Melkein täynnä. Tuolla tuli jo piripintaan tuo vesi. Pöytä on vähän kallellaan, kun nämä paneerit on epätasaisesti. Ne ei ole ihan tasapaksuja. Kuivalle näyttää, ei ole vuotoja. Tuolla on vähän paperin päällä kostettu, kun tuo oli ulkoa tuo vaneeri, niin se oli kuurassa ja jäässä. Tuonne suutinpessään, kun sitä ei taho lampulla näe. Pikkusen oveenpinta laskenut. Toki kun vesikata neste jäähtyy, niin sen tilavuus on pikkusen vissiin vähän pieneni. Pitää katsoa endoskoopilla tuonne suutinpessään, kun siinä ei näe muuta. Siitä mitään en kehtaa nauhoittaa videoa. Täysin kuiva. Tuolla on tuo tätä holokkia, tuota paremmin näkyy. Juttua näkyy tuolta ja sitä tahnaa ja täysin kuiva. Tuossa on tuo toinen holokki, täysin kuiva. Pesä on täysin kuiva. Se on hyvä. Se on kyllä pirun käytävä endoskooppi niin tarkistaa näitä asioita. Siinä on sitä kuparirasvaa ja toinen holokki. Täysin kuiva. Kyllä se on kuule hyvä kansi, ei ole minkäänlaista tihkumista. Laitetaan tuohon muikkuvuokaan. Se on se muikkuvuokahe meillä vielä tekemättä. Tässä niitä muikkuja saa jostakin, että täräyttäisiin tämän täytteen ja sitten hirviästi suolaa ja vähän korppujauhoja ja voeta ja semmonen pitäisi tehdä. Tää pitäisi tuonne kipata nytten tuonne, niin saa panna tuonne jätenestekanisterin sitten ja vielä kaatikselle. Hanskat, kun mulla on noissa reikiä noissa sormissa jo vähän liikkaa. Repiää sormet tähän. Laitoin sillä permateksillä kyllästin koko paperin, niin tää on ihan kuiva tältä puolella. Ei oo tullut edes läpi. Yllättävän tehokas tiivisteaine. On se vaan täyttä raotto. Varmaan tämä Raptorin yksi parhaimpia osia on tuo kansi, tuo oikeasti hyvälaatuisen oloinen. Niin se koneistajakin sanoo, että todella hyvä oloinen kansi. Nyt kun se ei vuoja, niin on hyvä oloinen. Ja venttiilitkin suurin piirtein nyt pitää siellä. Että pinnapultti taistelu, koska meidän pitää sitten saada tänne ne työntötangot. Venttiilinen nostajatangot. Mulla on täällä uusi investointi, eli Piltemasta kierretappisarja. 90 maksaa, ei sen enempää kuitenkaan. Mulla on tuumainen sarja, niin kyllä se millinenkin pitää olla. Tuossa kun rupeaa kohta Setorista runkokierteitä korjaamaan, niin siellä on aika monta kierrettä rikki. Tuossa on M16 ja 2 millin nousulla. Tuo se on. Ei tämä kierrettelä kovin huono muuten oo, kun tää menee ihan juoksemalla tuo. Pitää muuten imurilla ottaa no rautajauhot tuolta kuopasta sitten. En pöllätä tuonne sylinteripun. Se on siinä. Käymään tälleen tapilla jokkanen läpi aina kun asentaa tuollaisen pinnan. Kahteli joku saksalainen Völkkelin sarja, tommonen samanlainen, noin 50 osaa. M6 M24. 24 on tossa siis suurin. 800 € oli Völkkelin samanlainen tyyppinen sarja. Laatusarja. Pikkusen arvokkaita. Semmonen Völkkelin tappi kun katkee, niin
Voi perrota vähän ketuttaa. Nyt kun on nämä pinnapultin kierteet täällä, niin kohtalaisen karheet. Yleensä en oo noiden 2 muun rattorin osalta, niin en oo voijellut näitä pinnapultin sylinterilohkon kierteitä. Nyt vois panna pikkusen kuparirasvaa noin. Ne tahtoo juuttua kiinni. Jospa tämä ei sinne niin sitten lähmisi kiinni, mutta se kuparirasvakin saattaa sitten kokkaroitua sinne. Tavallista vaseliinia en mielellään laittaisi. Nyt ne menee käsinkin ihan pohjaasti. Jotkuhan kiristää vaan käsiin ja pistää kierrelukitteen tänne. Mä otan semmosen 20 newtonia niin kiristystä. Niin se voisi olla se ihan hyvä. Tuli liikaa. Se on siinä. Ei se kovin äkäinen oo, mutta pitäis riittää. Tänne 4 joudun ehtimään uuden työntötangon. Tuo pää on rikki. Sieltä puuttuu semmonen kuula, eli hauli. Tuo on ihan tasainen. Eli tuon pään pitäisi olla tommonen pallo, mutta se pallo täältä puuttuu. Ja tämä tanko on noin paljon lyhyempi. Eli tällä 4 tangolla ei enää pysty ajamaan. Sitten vaan VHT:n kannentiivisten liivi. Ei auta muu. Ohkainen kerros, mutta pannaan vaan tuohon takapuolelle, eli pannaan vaan tuota sylinterilohkoa vasten, kun meillä on kansi nyt näin silleen ja meillä on massa tiivisti, niin ei panna tänne. Jos joutuu irrottamaan, niin me saadaan vielä kansi irti. Olisiko se siinä? Ja tosiaan pitää muistaa, että se kuparirengas tulee tuonne öljykanavaan. Se nytten tulee. Tämä vaan humpsautetaan nyt tuonne paikalle. Läps. Sehän meni nätisti sinne. Saisinko mä sen tästä nyt? Näin. Käsi sinne menee. Meneehän se tuonne käsi. Tää pikkusen täältä avittaa sitä. Pinnapultit vähän sen sinne. Se on siinä. Jes, kansi on laskettu. Tuo historiallinen päivä. Vähän voidetta, niin ei kuivana kirästä momenttia. No. Sen verran, että ne menee vähän pohjaan. Yes. Kiristysjärjestys ja tuolla on 1, 2, 3, 4 ja sitten 5, 6 se 8 on tuolla reunalla. Jos on 176, 196, otetaan se 180 tai 182 on sitten täällä tuo hyvä asteikko tuossa sopivasti.
Mutta kiritään ne ensin tuohon johonkin 70. 56. Tässä on vähän ovella tää astikka tässä vehkeessä. Tämä oikein päin tuo. Tuolla on 1. 56 ensin. Tuolla on 5. 6. 7 ja 8. 182. Ollaan puolessa välissä 176 ja 196 suurin piirtein. Ykkönen. 2. 3. 4. Ja 8. Ei oo tuo enempää muttereita vaan. Tuossa olisi kyllä kaivannut yhtä vielä. Tuo inletti on siinä, että se ei siksi onnistu. Hei jakka. Se alkaa näyttää moottorilta. Hyvinkin moottorilta. Korkkiin valluu tätä liimaa, mutta mä pistän pikkusen tänne tätä liimaa näihin kierteisiin ja tökkänen akkukoneella tänne paikoille. Paita jo paskunin lämpö. Nämä pinnapotit helpottaa tätä tiivisteenkin laittoa sitten tänne. Tää ei muuten oo symmetrinen tämä. Ei se oo symmetrinen. Ja tuonne vesipyörän akselin kiinnitykseen on hitsiä käynyt lisäämässä. Siellä on nyt ihan kunnon rääskäsyt, että sen pitäisi nyt pysyä siellä. Kuinka muuten tuo reikä ei mene tukkoon. Tuosta otan pikkusen pois. Tuo nyt on rasva, pasojottaa tuonne päin, mutta sinne eipä se rasvaamaan, kun tuohon tulee letku. Se nyt asettuu siihen asentoon, mihin asettuu. Sitä voisi tässä vielä yrittää vatuloihin. Mitähän meillä hihnalinjalle kävi, kun se on nyt siirretty 3 milliä eteenpäin tää hihnapyörää. Sehän siinä muuten on. Niinhän se legendaariset tarinat kertoo, että nämä setorisit, jotka on kovia ajamaan pitkiä matkoja, niin niillä on osalla vesipumppu varulta mukana ja siellä ne tien päällä vaihtaa pumppuja. Tosiaan se yksi foorumijuttu oli se, että oli tuo impelleri päässyt akselistaan irti ja oli kone vissiin keittänyt. Semmoisen jutun on lukenut netistä. Oli teetättänyt rempan ja lähtenyt tuo rataas siellä pyörimään tyhjää. Se on nyt tosiaan hitsattu vähän talokumin kiinni, jospa se pyssyy siinä. Nyt kun tämä kone on vähän kallellaan, niin se vähän huijaa tätä hihnalinjaa. Vaikea sanoa, onko tuo suorassa vai ei. Se ei kovin montaa kymmenystä saanut olla kierros. Se rupeaa syömään tuon hihnan reunan tuosta sitten hankaa pilalla. Ei muuta kuin vaan nesteet sisään, kunhan on permatexit kuivunut, VHT kannentiivisten liima on kuivunut. Lätkästään sinne 10 litraa nestettä, pikkusen glykolia sekka ja katsotaan miten pahasti vuotaa tuo pumppu. Ja vuotaako kannentiivisteen välistä nyt mistään.
Ja tuo tanko tosiaan pitää nyt ehtiä akuutisti uusi ennen kuin päästään asentaa sitten keinukoneistoon ja säätämään venttiilejä. Semmonen moottori. Ei muuta kuin kanavan tilluuseen ja syylärin kanssa tulee kallis lasku. Siitä tulee kallis. Ketuttaa jo valmiiksi. Katsotaan sitä sitten samalla, kun tehdään tuolle se vesikoe. Mun pitää keksiä, millä mä tuluppaan tuon vesipumpun nyt ja katsotaan, miten pahasti se vuotaa. Siinä on nyt putket ja kaikki valmiina, niin ei muuta kuin vaan litkut sisään, kunhan se on kuivunut nuo liimat sinne. Jommoro. Annoin pikkusen aikaa sen olla tuolla momentissa, niin tehdään nyt se kylmien jälkikiristys heti tähän perään. Se on jonkun aikaa sai tuossa niin menisi huokasta, niin oho. Meniköhän lepo momentti, pikkuinen löysäys. Meni lepo, äkkiä kyllä pyörähtää siinä. Siinä olisi nyt kylmä jälkikiristys.